Onneksi olkoon, Aleksis. Kiitos, kiitos. Aika ehjä ja varma, tasainen, tosi upea suoritus sulta henkilökohtaisesti. Miten näit sen joukkueen siinä sun edessä tänään? No, joukkue pelasi kyllä ihan loistavaa puolustuspeliä, että ei ne hirveän montaa pahaa paikkaa saanut ja ne nyt sitten tuli hoidettu, ne pahat paikat. Minkälainen fiilis siinä on? Varmaan itsekin olet katsellut joukkueen kasvua ja kehittymistä tämän syksyn aikana, kun nyt tuntuu siltä, että se joukkuepelaaminen, nimenomaan liike, tuntuu olevan hyvää. Tuoko se maalivahdille myöskin semmoista varmuutta sinne omaan peliin, että sä tiedät, että pojat on siinä koko ajan ja sä voit pelata vaan sitä omaa peliä, eikä tarvitse jännittää, että tullaanko sinne irtokiekoille ja pidetäänkö se viiva kiinni ja lauotaanko kunnolla ja pistetäänkö kaikki ajat sitä sivuun? No joo, totta kai se helpottaa omaa peliä, että kuitenkin yleensä tarvii vaan yksi torjunta ottaa ja sitten puolustajat hoitaa irtokiekot joko pois omalta alueelta vaan tai sitten omaan haltuun ja sitten lähdetään hyökkäämään. Että kyllä se tosi suuri apu on verrattuna siihen alkukauteen, vaikka ei se nyt ihan surkeita silloinkaan ollut, mutta paranemaan päin. No hyvin se tuntuu olevan niin. Mitäs tämä pelotusrytmi sopii sulle? Onko siinä mitään ongelmaa? Sä sait tietysti hyvän lähdön eilen, pojat pelasivat Jyväskylässä ja sä olit tuoreilla jaloilla, niin varmaan aika luonteva valinta. Oliko tiedossa etukäteen, että pelaat tänään? No joo, kyllä se oli tiedossa ja sopii. Sopii mulle kyllä tosi hyvin, että kyllä jos 3 peliä on viikossa, niin jos koko ajan niitä pelaisi, niin kyllä se jossain vaiheessa rupeisi tuntua jaloissa tai vähän muuallakin sitten. Ja tässä oli puhetta muutenkin sitä pelutusrytmistä, että siinä on muitakin vaikuttavia tekijöitä sun ja Marekin pelaamisien kanssa. Pitääkö se paikkansa? Kerropa vähän. No en mä oikeastaan tiedä yhtään mitä ne siellä päättää. Pianokaisesta puhuttiin joku. Onko sulle tullut pikkuinen? Joo, onhan meillä molemmilla nyt sitten ilmeisesti jotkut vauvahoitovuorot. No niin, justiin. Eli se, joka saa kuulemma nukkua enemmän, niin se pelaa. Tämmöistä heitettiin. Joo, no kyllä mä saan ainakin joka yö nukkua, että meillä on sen verran no hyvä, hyvä tapaus. Joo, että valmentajat ei kysy aamulla, että kumpi nukkuu enemmän ja sitten katsotaan, että kumpi pelaa. Ei kysy, ei. Hyvä. Kiitoksia, Aleksis. Marko, vanha kunnon Virtala pörrää taas entiseen malliin. Sulla alkaa jalka kulkemaan aika irtonaisesti taas. No joo, pikkuhiljaa pääsee vauhtiin mukaan, että jalka rupeaa kestämään jo normaali jutu, että ei ole enää oikein kipuja ollut niin paljon, että toivotaan, että saadaan vielä vähän paremmaksi jalkaa, että se on tavoite. Ja maali tänään purki aika paljon paineita näköjään, ainakin tuuletukset oli sitä luokkaa. Kerros vähän, miten se kävi. No meni sinne maalille ja kaveri vissiin unohti vähän sinne selän taakse ja Jake heitti sinne maalille ja siihen se pomppasi aika vapaasti, pääsi lyömään siitä, että kai sinne jonkinnäköinen merkkausvirhe kaverille tuli sitten. Oliko Norrosellakin tänään hyvä päivä? Siltä se ainakin vaikutti, että vai oliko kudit hänelle helppoja? Miten sä itse näet? No kyllä mun mielestä molemmat molarit pelasi hyvin, että torju varmasti ja näin, että en usko, että oli vaan pelkkiä helppoja kuteja. Kyllä molemmat saivat aika hyviä paikkoja, mutta molarit otti hyvin kiinni. Miten sä näet vanhana TPS-pelaajana ja vuosia täällä olleena tämän joukkueen pelaamisessa, se tuntuu olevan nyt aika hyvällä mallilla, ainakin alivoimapelaaminen tuntuu olevan tosi selkeä ja roolijako kentällä, se on jotenkin loksahtanut kohdalleen. Miten sä koet sen tällä hetkellä? No joo, ollaan menty paljon eteenpäin että rupeaa pikkuhiljaa löytymään semmoisia kemioita siellä kenttien sisällä ja alivoimassa, niin se on ihan mentaalipuolen juttu, että taistelusta on kyse ja ollaan löydetty kyllä hyvä taistelu siihen, että ollaan saatu paljon tappaa alivoimaa, ollaan tapettu sitä hyvin, että ollaan kyllä pelattu suurella sydämellä. Se on hieno ja tänäänkin se tehtiin. Siinä näkyy viimeisessä erässä, että aika lailla pitkälle varmisteltiin koko erä. Ei lähdettykään hakemaankaan ylivoimahyökkäyksiä tai jotain läpiajoja, vaan pelattiin ihan varman päälle. Se on aika monen riski yhden maalin takaa tehdä näin 20 minuuttia pelata sitä peliä. Oliko se sovittu juttu, että nyt pelataan varman päälle tämä viimeinen erä? Ei ollut sovittu juttu, mutta voi näköjään noinkin pelata, jos on hyvä maalivahti. No niin, siinä on turvallista mennä ja Aleksikin sai sen nyt kuulla sitten.